Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tällä videolla päästä siis seuraamaan mun kahta ensimmäistä muuttopäivää. Mä muutan siis Helsingistä Seinäjoelle. Mut laittakaa tässä kohtaa videolle jo peukut pystyyn ja tilatkaa mun kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Olisi ehkä maailman siisteintä saada 60 000 tilaajaa täyteen. Mut joo, menkää te videon pariin. Muutto on siis alkanut, sen ehkä huomaa. Täällä on aika täynnä tavaraa kaikki paikat. Katsotaan, mitä tässä tulee. Toimi tässä työjohtajana ja äiti pakkaa. Kysyy multa kaikki tavarat, että mitä näet tehdä. No varmaan mun Tinder. Ei se ole, ei siinä ole edes korttia sisällä. Tää on vielä alkoholikin tuossa. Sen jälkeen saa. Äiti haluaa alkoholia, kiva tuli videolle. Tuli jo. Joo. Pakko ottaa. Mä oon nyt proovailla siivota järkeen. Mä oon nukkunut ja äiti on pakannut. Ja nyt äiti pakkaa. Tämmöisiä rusinoita, jotka on mennyt vanhaksi. Mutta näissä on kiva tämmönen crunchy, äiti. Onko sulla purkka vielä suus? Ota pari crunchy. Eikö ole hyviä? En tiedä, että rusinat on hyviä. Leffa herkku, kun mä seuraan sun siivoamista. Me ollaan nyt aika hyvin saatu täällä siivoiltu. Tai no suurimmaksi laiksi äiti on tehnyt kaiken. Oon mä vähän auttanut, mutta äiti on kyllä ollut iso apu. Kiitos siitä. Mä oon ollut superpääsynyt tänään, niin ei oo hirveesti ollut apua musta, mutta ei voi mitään. Mutta mä oon saanut tänään tilattua kuitenkin tonne uuteen kämppään uusi juttu. Muun muassa kuivaavan pesukoneen. Vedenkeittimiä, leivän pahtimia. Robotti-imurin. Kommentoikaa alas ja tykätkää videosta, jos te haluatte, että mä teen sitä robotti-imurista jonkun videon. Esimerkiksi, miten hupsu reagoi siihen tai jotain muut vastaavaa. Jos tulee vaikka 2000 tykkäystä, niin mä voisin tehdä semmoisen videon. Hupsu, nyt lähdetään äitin kaljakaupalle. Huomenta. Nyt on siis muuttopäivä, jolloin rahataan tavaraat Seinäjoelle. Mä oon täällä meikkaamassa. Ja joo. Kaikki astiat on melkein jo viety, niin mä keitän mulle puuron kattilasta, mutta mä syön sen myös suoraan kattilasta. Ja sit äitille mä tein tommoseen niinku eväskulhoon ton puun. Mä lähdin nyt kävelemään kohti urheilukenttää, koska mä menen sinne vielä mun kaverin kanssa treenaamaan, niin äiti ja hupsu saattaa. Hyvä hupsu! Sitten me treenattiin, mutta en oikeastaan kuvannut siitä mitään, mutta oli kyllä kivaa kaverin kanssa yhdessä treenata. Nyt mä lähdin kävelemään kohti kotia urheilukentältä. Nyt me menen hakemaan meille ruokaa meidän lempiravintolasta. Ruuat saatu, joten nyt mennään syömään. Me ajateltiin tulla tähän takapihalle syömään. Mä otin myös mun lempilimsaa mukaan. Nam nam nam. Nyt on sängyn tämmönen purkausoperaatio käynnissä. Mä tuossa äsken siivosin jääkaapin ja pakastimen ja nyt mä kävin viemässä roskiin ja mennään jatkamaan siivoilemista. Tos mä siis vähän tanssahtelin ja sit mä esitin, että mä oikeesti tekisinkin jotain ja sit mä taas tanssin. Nyt. Mä siirrän mun kamera. Schubergirustak. Patian kanto-operaatio. Sä oot siellä ihan lähtövalmiina. Onhan siellä ne molemmat pyörät, onks ne tullut? Kuntopyörä on tuolla, mutta onko mun oma pyörä tuolla? Hupsu on meidän työnjohtajana. Tärkeä tehtävä. Täällä me laitetaan tästä kämpäs siis sen kuntoinen, että kun me vuokrataan tätä Airbnbinä. Tätä on nyt tulossa tuossa hetken päästä kattoon yhdet tyypit, jotka miettisivät, että ne niinku kallustettuna vuokraistan kesän ajaksi. Niin siksi me laitetaan tätä tälleen jotenkin kivan näköiseksi tai tälleen. Mä lähdin nyt käymään Hupsun kanssa pihalla. Nyt mä lähdin palauttaa pulloja ja samalla mä ostan kaupasta jotain herkkua, koska on vappuaatto ja muuttopäivä. Ehkä jotain. Katsotaan, mitä mä löydän. Tämmösen jonkun uutuuden mä otin meille matkaevääksi. Mä ostin mulle proteiinipatukan, koska mulla on vähän nälkä. Testataan. Hyvä kuvakulma. Et ottaa kuvia tuolta asunnosta sitä Airbnb-juttua varten. Nyt mä rupeen höyryttämään tätä mattua. Nyt me ruvetaan lähtemään. Ja mitä äiti? Että ei oo kattonut huomaa, että ei oo kattonut peilin tänään. Niin kiire. Onko näitäkseni hassulta vai? Sä ootkin aika punainen. No niin, nyt lähdetään ja tämä kämppä jää. Eli jos haluatte Airbnb-kämppää, niin mä laitan linkin kuvaukseen. Sitten me lähdettiin matkaan ja meidän kyydissä tuli myös mun isäpuolen yksi kaveri Seinäjoelle. Nyt on vessatauko, koska minä olen aina se, joka käy vessassa matkalla. Hupsu. Ei sitä kiinnosta. Minä. Nyt on vessatauolla käyty ja kohta jatkuu matka. Tehdään tässä molemmat minä ja äiti matkalla vähän työhommia.
tota ei voi laittaa videoon. Ja siis Hupsu oli oikeasti tosi kiltisti ton matkan, joka oli ihan superkiva asia, että se oli vaan tolleen rennosti, eikä ottanut stressiä. Täällä me ollaan vapun vietossa, silitään koiraa ja ollaan tässä koko matka työhommia, joten... ja muutettu. Ikimuistoinen vappu. Mä kyllä tiedän, onko muidenkaan vappuja tehnyt mitä se ihmeisempää. Seuraava vessatauko. Me ostettiin tämmönen 6 paketti munkkeja. Tollasia munkkeja. Vappufiiliksissä. Sit Hupsua rupes vähän tylsistyttämään toi pitkä automatka, mut kyllä se sit taas rauhoittu kohta. Siinäkin kyltti. Ollaan ihan kohta perillä ja kello on siis jo yli 9. Ja siis tänään vielä ei päästä sinne mun uuteen kämppään, vaan noin menee kotiin yötä ja meidän mummolle ja vaarille niitä kämpilöitä. Nyt on kotiin saavuttu ja kaikki muut tilas pizzaa, mutta mua ei tehnyt mieli pizzaa, joten mä en ottanut, mutta... Täällä on vielä vähän kesken noilla. Hupsu ja Helka on ruvennut tulemaan toimeen. Aluksi riiteli ihan sikana, mutta nyt rupeaa jo vähän ehkä tulemaan toimeen. Helka on hyvin. Valistuu, niin Helka silloin. Mä otin salaattia, mutta siis oikeasti kattokaa. Hupsu vaan ja Helka leikki ja Hupsu on ihan alistunut tuolla Helka. Nyt me mennään äitin kanssa käymään saunassa ja mä en voi olla kovin kauaa, koska sitä ei ole kovin kauaa, kun mä otin tuolla tatuoinnin, niin mä oon vaan hetke. Hupsu ja Helka. Hupsu ja Helka. Moi! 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 No ihan kavereita nykyään. Painimatsi käynnissä. Nyt äiti lähtee viemään mua mummu ja vaarin kämpille. Ja ne ei siis itse ole siellä, mutta täällä ei ole nyt sänkyä enää mulle, koska se vietiin sinne Helsingin kämppään, koska sieltä lähti nyt mun sänky. Meen sinne sitten, että pääsen nukkumaan johonkin. Sun jää tänne Milan vahdittavaksi, koska Mila halusi sen. Mä saavuin nyt tänne mummu ja vaarin kämpille. Seuraavaksi mun tää pestä meikit pois, vaikka ne on jo aika hyvin lähtenyt. Ja sittenhän muut ilmoitan iltatoimet ja mennä nukkumaan. Kello siis on 11 illalla. Mä yleensä nukkumassa tähän kohtaan. Ja nyt mä oon vasta tullut tänne. Mä olin tässä ajatellut, että mä menisin heti nukkumaan, mutta no. Piilolinssineste ja piilolinssikotelo ja meikin poistoaine jäi tonne mun vanhempien kämpälle. Äiti pitää tuoda ne, koska mulla ei ole mitään, mihin mä otan piilolinssit, joten ne on pakko. Nyt mä menen hakemaan, kun ne toi mulle ne piilolinssinestet ja mä menen ilmankenkiin. Nyt on piilarikotelo-ongelma ratkaistu. Nyt mä pääsen nukkumaan. Eli joo, loput tästä muutosta tulee sitten erillisenä videona. Laitakaa tykkäystä videolle, jos te haluaisitte nähdä seuraavassa videossa äitin reaktion tohon asuntoon. Mä oon siis ainoa ihminen meidän suvusta, joka on nähnyt ton asunnon livenä tai käynyt kattoo sitä, joten mun perhekään ei tiedä, että mitä mä oon oikein valinnut. Joten jos haluatte siitä jonkun äitin reaktion, niin laittakaa videolle peukut pystyyn, niin mä voisin miettiä sellaista. Mut mä teen tästä muutovlogista sitten toisen osan, kun päästään oikeasti sinne asuntoon ja kaikkea muuta. Jos oli tää video, laittakaa video peukut pystyyn ja tilatkaa mun kanavaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Olisi maailman siisteintä 160 000 tilaajaa täyteen. Mutta jos katsoit videon tänne asti, niin kommentoi alas vappu, niin mä tiedän, että kuka katsoi video tänne asti. Joo, ei mun muuta. Heippa, nähdään seuraavan videon parissa.